1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. No hei Raffa, oot ollut matkanjohtajana Santiago de Compostelan vaellusmatkalla, niin minkä takia tälle Poikki. Ja kenelle sinun mielestä tällainen... Yes. Hei Raffa, palasit juuri Slovakian vaellusmatkaltamme, niin... Hei Raffa, palasit juuri Slovakian vaellusmatkaltamme. Mutta miten sitten, niin otatko mieluummin viiniä vai olutta? Millainen tuo vuoristo? Eli millainen tuo luonto on Ylä-Tatra-vuoristossa? Ylä-Tatra-vuoristo on tutustumme. Ja millainen tuo luonto on Ylä-Tatra-vuoristossa? Ylä-Tatra-vuoriston ja taas, eli korkeuserot ei ole hirveän merkittäviä. Matka on pääosin kumpuileva. Ja kenelle sinun mielestäsi tämä matka oikein mahtaisi sopia? En mä tiedä. Talk to me, talk to me. Kenelle tämä matka sinun mielestäsi sopii? Matka sopii erityisesti Erityisesti ihmisille. Okei, no hyvä. Ja kenelle sinun mielestäsi tällainen matka sopii?